Moi tuoksuttelijat. Calvin Klein Summer 2012 on just tullut kauppoihin, ainakin täällä mun päädyssä. Eilen törmäsin siihen eka kertaa ja mä oikeastaan vaan nuuhkasin sitä korkista ja ensivaikutelma oli meloni, tosi tosi iso vesimeloni. Tänään mä päästin sen pienelle kävelylle mun iholla ja siellä on aika minimaalisesti sitruunaa. Se on musta ihan kiva, että tällaisessa kesätuoksussa kerrankin on pidetty se sitrus kurissa. Varsinkin kun CK:lla hyvin monet tuoksut on melkoisen sitruspohjaisia. Sitruksen siis, tai oikeastaan sitruunan erottaa sieltä tosi kevyesti. Ja pääroolissa on onneksi kuitenkin se vesimeloni kurkun kanssa. Tämä tapaus on myöskin jonkun verran hedelmäinen. Kaikista paras vertailukohta, jonka mä voin hedelmäisyydestä antaa, on The Body Shopin käsipalasaippuat. Tässä on jotain sellaista tiettyä vadelmaisuutta, aprikoosisuutta ja myöskin sellaista sitruksisuutta. Tiedätte varmaan, jos kävelette Body Shopiin ja menette sen saippua-sektion äärelle, otatte syvän nuhkauksen, niin just sitä samanlaista tunnelmaa tässä hajuvedessä on. Tällä hetkellä Summer 2012 on ollut mun iholla 6 tuntia ja se tuoksuu vieläkin ihan selvästi. Tässä vaiheessa siinä alkaa olla pelkästään sitä sitrusta jäljellä. Siinä on myöskin mun mielestä pikkasen myskiä. Jotenkin niin kun mä oon kattonut netistä, että mitä nuotteja tästä pitäisi olla, niin mun nenä sanoo melko lailla eriä kuin mitä viralliset tiedot väittää, mutta sanoisin, että tässä on sellaista myskisyyttä. Pohjalla pitäisi olla rommia, mistä mulla ei ole hajuakaan, mutta toisaalta toinen alkoholijuoma, eli vodka, löytyy mun nenän mukaan sieltä ihan alusta alkunuoteista. Eli mene ja tiiä, ehkä jokaisen pitää testata tää ihan itse. Ja sitten taas toisaalta paperilapulla tämän tuoksun kaari on aivan eri vaiheessa kuin mitä mun kädellä tällä hetkellä. Eli vähän mysteerinen tapaus. Tämä on kuitenkin tosi helppo testata. Ehkä joillekin pikkasen tylsä, jos ei jaksa näitä jokavuotisia kesärällätyksiä. Mutta niin kuin useimpina vuosina, niin tästäkin Calvin Kleinista saadaan ihan hyvä vastapaino niille Escadan erittäin makeille kesätuoksuille, joita oikeastaan on tänä vuonna lanseerattu takaisin ihan urakalla. Kaiken näköistä Ocean Lounge ja Ibiza Hippie ja Rockin Rio. Nyt pitää Pekkasen sanoa noista Escadoista sen verran, että mua himpun verran harmittaa, että ne on tuotu takaisin, koska mä ainakin mä oon omaa, nyt mä myönnän, mulla on Moon Sparkle, jota mä oon säilytellyt vuodesta 2008-2009, jotain sellaista. Ja nyt kun näitä aletaan tuoda takas markkinoille, niin menee, tiettäkö, sellainen erityisyys niistä. No, mutta näin voi käydä. Seuraavaan kertaan. Moi moi!